Hyvät Inderesin kuulijat, tervetuloa Efecten puolivuotiskatsauksen 2020 haastatteluun. Meillä on täällä haastattelussa Efecten toimitusjohtaja Niilo Fredriksson. No niin, moi Antti ja moi kaikki sijoittajat ja muuten vaan Efecteistä kiinnostuneet. Kiva olla täällä taas ja hei Antti kanssa, tervetuloa. Kiitos Niilo. Efecten puolivuotiskatsaus on otettu markkinoilla hyvin positiivisesti vastaan. Mitkä oli ensimmäisen puolivuotiskon pääkohdat? Joo, siellä oli kolme semmoista avainkohtaa, jotka mä nostasin esille. Että ensimmäinen oli tietenkin se, että se oli hyvä operatiivinen suoritus. Sekä niin kuin koko ensimmäinen vuosipuolisko, että ehkä sitten vielä niin kuin erityisesti toi toinen vuosineljännes, kun korona, kuvio, YM iski täysillä päälle. Ja me pystyttiin sitten kuitenkin SaaS-kasvua ei pelkästään jatkaa, vaan jopa Q2 pikkasen kiihdyttää ja kannattavuus kehittyi sitten hyvän SaaS-kasvun ja kulusäästökampanjan ansiosta sitten kanssa mukavasti, vaikka palveluiden puolella sitten tulikin pientä laskua verrattuna vuoden takaiseen Q2 lukemiin, mutta kokonaisuutena tosi hyvä suoritus. Toisena kohtana mä nostaisin sitten tämmöinen SaaS-transformaatio, että sehän on semmoinen trendi, joka on jatkunut jo pitempään sekä markkinoilla, asiakkaat kysyy enemmän SaaS-palveluita ja meidänkin sitten revenue mix on muuttunut sillä tavalla, että SaaS-liikevaihdon osuus, suhteellinen osuus on koko ajan ollut kasvussa, eli SaaS on kasvanut nopeammin kuin esimerkiksi palvelut ja sitten taas ne vanhat lisenssit ja niihin liittyvä ylläpito taas on suunnitelman mukaisesti ollut laskusuunnassa. Ja tämä kehitys nyt kiihtyi koronapandemian aikana. Eli otettiin vähän niin kuin pieni muotoinen kvanttiloikka eteenpäin sillä samalla polulla, missä ollaan oltu koko ajan. Eli tosiaan näkyi siinä, että tämä palveluiden, konsultointipalveluiden kysyntä sitten vähän heikkeni. Ja näkyi myös meidän luvuissa, mutta sitten toisaalta kysyntä paketoiduille SaaS-ratkaisuille oli edelleen hyvällä tasolla. Ja tietenkin me lähdettiin sitten myös muokkaamaan meidän organisaatioiden toimintatapaa vastaamaan tätä uutta markkinaympäristöä, että pystytään mahdollisimman hyvin palvelemaan asiakkaita ja tekemään koulutukset etänä ja niin poispäin ja sitten jatkaan tätä meidän kasvutarinaa. Ja sitten kolmantena kohtana nostaisin esille, että okei, hyvä, että oli hyvä puoli vuotta, hyvä, että oli hyvä toinen neljännes, mutta sitten kun niin isossa kuvassa tämä on pitkän aikavälin juttu, mitä me ollaan tekemään, jos me halutaan olla eurooppalainen vaihtoehto alan globaaleille Goliateille. Ja se vaatii kovaa kasvua ja kunnianhimoista tekemistä. Ja siinä isossa kuvassa se, että me pystytään suorittamaan meidän strategian mukaisia asioita, on ihan avainasemassa. Ja siellä oli muutamia tosi tärkeitä juttuja, mitä tapahtui tässä puolen vuoden aikana. Julkaistiin meidän kumppaniohjelma, kehitettiin meidän digitaalisia myynti- ja markkinointikyvykkyyksiä ja saatiin kanssa meidän tiimi kyllä tosi hyvän iskuun, että mä oon tosi iloinen siitä porukasta, mikä meillä on. Avaisitko vielä tarkemmin, miten koronakriisi vaikutti Efecten liiketoimintaan nyt alkuvuonna ja miten näet, että se muuttaa yhtiöä ja toimialaa tulevaisuudessa? Joo, no sehän tietenkin meni vaiheittain, niin kuin varmaan meillä kaikilla henkot tasolla, että sitten yrityksillä ja muilla organisaatioilla, eli siinä alkuun vähän ihmeteltiin, ja totta kai siinä niin kuin riskit oli nousussa, ja se näkyi silleen, että kun me julkaistiin viime vuoden tulokset maaliskuussa, niin me sitten ei annettu siinä vaiheessa esimerkiksi ohjeistusta tälle vuodelle ollenkaan, kun samalla tavalla kun muut katsottiin, että hetkone, että mitäs tässä käy, ja siinä tietenkin sitten samanaikaisesti lähdettiin tekemään toimenpiteitä, että mietittiin, että okei, uusi tilanne. Mitäs tässä tilanteessa, mitä me voidaan tehdä, että varmistetaan, että autetaan meidän asiakkaita mahdollisimman hyvin ja jatketaan tämän meidän liiketoiminnan kasvattamista. Lähdettiin sitten tekemään niitä juttuja, organisoiduttiin vähän uusiksi muutamilla alueilla ja siirryttiin etätyöskentelyyn ihan kokonaan. Siinä oli tietty aikaväli, että oltiin ihan todella niin kuin 100% etänä. Onnistui hyvin ja sitten se pikkuhiljaa siitä alkoi selkeentymään, että siinä Q1-tulosten julkaisuyhteydessä sitten oltiin yksi niistä yhtiöistä, jotka jo uskalsi antaa sitten näkymään, että siinä vaiheessa sanottiin 15-25% SaaS-kasvua tälle vuodelle ja nyt niin kuin
tiedät sitten, että tuossa viime viikolla annettiin tulosvaroitus, tai menettiin sitä taas entisestään siinä sen haarukan sisällä, mutta siellä ylälaidassa, että 20-25%, että niin kuin askeleelta, kun on saatu lisää itseluottamusta ja nähty, että hei, että ne asiat, mitä me on tehty, tuntuu toimivan, ja bisnes ei pysähdy, niin sitten myös se luottamus siihen, että tässä mitään isoja romahduksia ei tapahdu, niin se taas on kasvanut, ja ne epävarmuustekijät pikkuhiljaa tämän vuoden osalta sieltä poistunut. Lukujen valossa efektin tehokkuus näytti parantuneen merkittävästi. Avaisitko vähän, mitä tänne taustalla on? Se oli kysymys, jota kanssa tuossa meidän Earnings Webcastissa, joka muuten on hei kaikille arvon sijoittajille tiedoksi, löytyy nauhoituksena. En ole ihan varma, onko vielä, mutta tulee löytymään, jos ei ole vielä, niin tuolla meidän Investor-saitilla. Siinä käsiteltiin tätä ja montaa muutakin kysymystä, voi olla myös mielenkiintoista katseltavaa. Se on tosi englannin kielellä. Ihan hauska haastaa tässä kotimaan kielellä vaihteeksi. Eli vastattaakseni kysymykseen tehokkuuden paraneminen, niin siinä nyt niin kuin äkkiseltään tavallaan, kun katsoo tämmöisen tilannekuvan vaan, että okei, tässä oli vaikka Q2-katto, niin se voi näyttää siltä, että nyt tapahtui jotain yhtäkkiä, mutta kyllä mä itse näen tämän enemmän tämmöisenä pitkän aikavälin jatkumana, että me ollaan nyt tässä semmoinen 18-24 kuukautta hyvin järjestelmällisesti lähdetty muokkaamaan efekteistä oikeita SaaS-yhtiötä. Ja mä koen, että me ollaan nyt siinä pisteessä, missä tavallaan nyt me ollaan päästy sen oikein pelin lähtöruutuun. Et niin kuin tietenkin vielä tosi paljon työtä ja tekemistä, suurin osa siitä on vielä jäljellä, mutta nyt me on kuitenkin päästy siihen niin kuin peliin missä, ja sille kentälle, missä pitää olla. Ja sitä kautta myös sitten meidän tietyt nämä tehokkuusluvut, jos katsotaan meidän kannattavuutta ja tavallaan minkälaisella väkimäärällä, minkälaista liikevaihtoa, minkälaista asiakaspalvelutasoa me pystytään tekemään, niin ne kaikki on tässä pikkuhiljaa vähän niin kuin hiipinyt oikeaan suuntaan. Ja ehkä nyt tämä koronatilanne se niin kuin toi siihen semmoisen pienen hyppäyksen. Ja niin kuin kommentoin tuolla puolivuotiskatsauksessakin, niin siellä voi olla sit kvartteritasolla voi olla jotain siis vaikka joku matkustuskulut, niin se meni siinä Q2 ihan nolliin. Voi olla jotain tämmöisiä asioita, jotka kaikki ei niin kuin siirry pysyvästi seuraaville neljännikselle, mutta on oikein tyytyväinen nyt siitä suunnasta, mihin on menty, mutta samaan aikaan näen, että paljon työtä ja potentiaalia on vielä jäljelläkin. Miten korona on vaikuttanut efektin kasvunäkymiin? Se on aika jännä, että se on muuttunut. Se on muuttunut sillä tavalla, että jotkut asiat, niitä kysytään jopa enemmän ja sitten toisaalla niin kuin voi olla jo vähemmän. En mä oikein osaa edes arvioida, että mikä se sitten summa siitä on, että kuinka paljon plussaa tai miinusta, mutta kuitenkin yleiskuva, että jotkut asiakkaat tarvii paljon enemmän, on valmiimpia liikkuu nopeammin investoimaan. Digitalisaatiohan on ylipäätään nyt teemana ottanut aimoharppauksia eteenpäin koronan myötä melkein joka organisaatio. Se tavallaan tukee kysyntää, mutta sitten taas toisaalta samaan aikaan kyllähän on jo näkynyt vaikutuksia joissain sitten asiakkaissa, että on taloustilanne tiukentunut, päätöksenteko hidastunut, hankkeita siirtynyt, näin poispäin. Ja varmaan niin kuin sekin tulee jatkumaan tässä, kun tämä tilanne tulee pitkittymään. Että ehkä se yhteenveto siitä on, että enemmän kuin noussut tai laskenut, niin kysyntä on muuttunut. Asiakkaat ehdottomasti preferoi nyt mahdollisimman nopeasti käyttöön otettavia SaaS-palveluita, paketoituja ratkaisuja, on valmiita ottaa enemmän standardimuotoisia prosesseja ja ratkaisuja käyttöön ehkä kuin aikaisemmin. Ja niin kuin sitten, jos vaan vastineeksi pääsee nopeammin liikkeelle. Ja nämä on kaikki asioita, joihin nyt tällä hetkellä me panostetaan kovasti, että pystytään vastaan tähän huutoon ja toistaiseksi ollaan hyvin pystytty ja toki halutaan mennä siihen suuntaan, tämmöiseen vielä saassimaisempaan suuntaan myös jatkossa.
Kuvasit aiemmin, että Efecte on vähän niin kuin uudenlaisessa lähtöruudussa, niin kuvasitko vähän, että millaisessa strategisessa vaiheessa Efecte tällä hetkellä on? Joo, toki. Toki kiitos. Jos nyt aloittaa siitä, että Efectehän on ollut olemassa aika pitkään, tai jo vuodesta 1998, jos mennään ihan sinne historian alkulähteille tämän firman osalta. Ja vuonna 2017 sitten tapahtui tämä listautuminen. Se ehkä niin kuin tavallaan lopetti semmoisen yhden vaiheen Efectejä, ja siitä alkoi sitten se seuraava vaihe, jossa sitten harjoiteltiin listattuna yhtiönä toimimista. Ja mä tulin itse sitten mukaan siinä 2018 loppuvaiheessa, ja se fokus, mikä meillä on ollut siitä lähtien, on todella rakentaa tästä skaalautuvaa SaaS-bisnestä, eurooppalaista vaihtoehtoa alan globaaleille goljateille tässä osassa maailmaa. Ja mä koen, että nyt semmoinen tietty perustan rakentamistyö, mitä tässä on tehty, on saatu semmoiseen vaiheeseen, että nyt voi tavallaan kääntää uuden lehden. Tavallaan, että niin kuin yksi tietty vaihe, mä kanssa kuulen paljon kommentteja, ihmiset sanoo, että hei, nyt tämä Efecten tarina lässähti listautumisen jälkeen tai heräsi uudelleen henkiin tai niin poispäin, niin mielestäni nyt on hyvä hetki tavallaan tehdä semmoinen tietyn tyyppinen reset, että hei, katsotaan, että mitä tämä business on tänä päivänä. Tämä on nyt hyvin erinäköinen yhtiö, kun me oltiin silloin 2017. Katsotaan sitten tiimiä tai katsotaan meidän lukuja, katsotaan ylipäätään markkinaympäristöä, kansainvälisen bisneksen osuutta, että me on nyt onnistuttu ottaa ne ekat askeleet ja osoittaa, että me pystytään kasvamaan kansainvälisesti, ja nyt sitten on se seuraava vaiheen aika, missä tehdään kovaa töitä, että entisestään kasvetaan sekä kansainvälisesti että Suomessa. Hmm. Kertotko vielä Efecten näkymät ja ohjeistuksen loppuvuodelle? Joo, eli meidän viime viikon tulosvaroituksesta lähtien voimassa oleva ohjeistus on, että kasvataan SaaS-liikevaihtoa tällä tilikaudella, eli vuonna 2020, haarukassa, joka on 20-25%. Ja sen lisäksi tulemme parantamaan kannattavuutta vertailukauteen, eli viime vuoteen verrattuna. Kiitos paljon haastattelusta, Niina, ja kiitos näkemyksistä, mitä tässä esitit. Me jäädään innolla odottamaan, miten Efecten tarina kehittyy tässä loppuvuonna. No niin, hei. Kiitos paljon, Antti, ja hyvä ensimmäinen esiintyminen, ja tervetuloa kanssa sulle Efecten perheeseen. Kiitos paljon.